Niin. Vapistelin käsiin tästä lähtee. Jostain se tuli taksella tuolta Kyrstä taas, että ei oo noin huomenna sisäänkyssä. Ei, miehen palaa. Ei oo! Ei oo tuotettu haittaa, ei. Anna se mitään huomioon. Anna se haittaa aika. Mutta se röyhtäri. No mutta mies on vielä tolpillaan. Näyttää hieman vakavalta. Oikeesti ohitattu se haittaa. Tää on nyt toinen aku ja aivan imainen. Joo, se pääsi tuolla epämieltä. Se päästuu aina puolella. Voin kertoa, että oppilaat röyhtäillään. Meillä on vähättyneen eläimen paljon röyhtäillä. Mutta haittaa pystyy palaa. No niin, Anni vuoro. Kyllä. Eikö se pitänyt yhtä aikaa puolta? Mä voisin huomata, että minä pitää sit puolikkaan palaa ja Antille ja on se naista aina se yhden pienen kikkylikku tuossa palaa. Täytyy sanoa, että se on kyllä. Kyllä nyt vähän mädäkyy. Itselle saa yksi köyt antikliimaksi, koska mä olen koska kunnon lohikäärillä eikä Syvälahdella. Kulttuuri kuuluu myös viinijuonti. Ja teillähän tässä on radiokerho tarjoilu jonkunnäköistä laajaa kirkastettä. Ja täällä on tosissaan tätä avasiluokkaa murkillinen kamaraa. Täällä kammalääriä pitää näin, mutta on reilu säännöllinen murkillinen, että kyllä sitä meillä Juhan kanssa pikkasen vielä jää jäljelle, että jos on tosi nälkästä porukkaa, niin ei kun vaikka. Mielestäni on vähän pahin jälkeen lähti siellä poropeessa. Kyllä kaikille kuinarimpille ystäville ottakaa Ulflöminkiä naistaa. Kokkeile tänne. Kyyppaamaan meidän radiokirjan asioita Ulflöminkin palanen ja miten kokonainen. Mitäkin teille on soittaa? Ruotonen. Ei ole valmiiksi mädäntynyt, ei mitään hätää. Mennään vaan. Kyllä. Ja sitten lapset kamaralla uuden. Ja siitä lähtee Juhan Sarvon suorituskin, meni kyllä hienosti kaikki keuhkot ja... Tulee paalon. Pitkä. Ei kauppojen loppujen aika suolainen. Se on vaan siellä keskityt siihen ikettaan tekstiin. Eikö ole ihan hyvä? Äiti sanoi, ettei se olisi ruokassa puhua. Joo, mutta näinhän tää meni loppujen aika hyvin. Onko mitään toivetta liittyen tähän kaimaan? Joo. Ota sen jälkimmäiseen koppia kerran asiassa! Hei! Tero! Tero tänne! Tero! Tero! Meillä on tänään hallitseva tapasyönti mestari. Se oli 7 kappaleesta tosimies sipseillä. Mutta viinaa sitten perään. Ei se tarvitse. Viinaa tässä tarvitse. Kiitoksia paljon. Paljon hyvä.
Nyt jaksoa.